Onnea ja tuttu tunteesta. Tervetuloa kirjoitushaasteen 7. päivään. Niin vain viikko täyttyy. On jo lähemmäs puoli päivä, kun lähestyn kirjoituspöytää. Nukuin hyvin, mutta erätessä ensimmäisenä tajutani täytti tuo tarin. Pyöri siinä kuin elokuvaa katsoisi. En oikein tiedä, miten suhtautua tähän. Onko se etu vai harmi? Joka tapauksessa kirjoitushaasteen tarina elää öisin vahvasti alitajunnassa. Jos heti herättyäni siirtyisin läppärille kirjoittamaan sitä tarinan kohtausta, saattaisi tulla sana toisensa jälkeen. Sen sijaan sekavin tuntein eli hämmentyneen, ärsyytyneen uteliaana kävelin keittiön aamupalalle ja neulomaan villapaitaa hetkeksi, kunnes ajatukset suuntautuivat ihan muualle. Tämä oli tyhmää hukata hyvä hetki, en tiedä. On vain jotenkin yllättävää elää tätä uutta tarinaa näin vahvasti. Ennen illalla, kun pääjuoni ja kohtausten sinne asettelu takkuili pahemman kerran, heitin älylle kysymyksen. Loisitko minulle romanttisen novellin juonikaavion, kun päähenkilö on neiti X ja hänen ammattinsa ja taustansa? Tämä antagonisti on herra Y ja hänen ammattinsa ja taustansa on tuo. Tapahtumapaikka on Z. Ja Gemini hän loi ehdottelevan juoni-idean. Sellaisenaan en tuotokselle innostunut. Sen sijaan siellä oli ideoita, jotka synnyttivät minulle taas toisen tyyppisiä ideoita. Ja niistä syntyi ihan uusi kokonaisuus, tavallaan ihan uusi. Eli 2 tunnin pienen säädön ja järjestelyn jälkeen olen paljon pidemmällä kokonaisuudessa kuin ennen tekoälyn auttavaa tekoa. Päähenkilöni ei olekaan kohteessa lomalla, vaan tulee sinne työkomennukselle. Myös hänen taustansa ja elämäntilanteensa vaihtuivat ja ikää tuli lisää 10 vuotta. Antagonistinkin ikä ja työkuvio vaihtui, mutta perhekuviot säilyivät samana. Voin käyttää jo luotuja hahmoja, kun säädän heidän ikänsä. Päähenkilön hotelli tarvitsi vaihtaa vuokra-asunnoksi ja työpaikka, yllätys, yllätys, on eräänlainen lääkäriasema, joten pääsen yhdistelemään tuttuja työkuvioita vähemmän tuttuihin kulttuurisiin ja ympäristöllisiin kuvioihin. Tuo muutos kannatti monellekin tapaa. Ennen muutosta kamppailin sen kanssa, että mitä minä nyt lomaromansseista tiedän ja osaan kirjoittaa. Se on aihe, josta olen niin vieraantunut kuin voi olla. Sen kun vaihtoi lääkärin vastaanotolla tapahtuviin tapahtumiin, niin oma innostus on nyt korkealla. Ja niitä tapahtumia virtaa omasta työarjesta ja muistista kuin Tammerkoskesta vettä. No, Tammerkoskikin on ajoittain suht kuiva, mutta muutosten tuoman vapautumisen tuloksena aivot piti tarinan kehittelybileitä viime yönä. Sitten päivän tehtävää. Hahmottele kirjan loppu sisältäen kriisin, huippukohdan ja ratkaisun. Loppuosa kattaa viimeisen 4. kirjasta, kun puhutaan kolminäytöksisestä mallista siis. Kun ensimmäinen näytös esitti kysymyksen, tässä 3. näytöksessä siihen saadaan vastaus. Mitä sitten tapahtui? Ei tullut vapaapäivää niin kuin eilen toivoin, vaan tuli iso tehtävä. Jos olen ymmärtänyt oikein, kirjan lopun merkitys on valtavan suuri. Alun ensimmäiset sanat, se ensimmäinen lause on kuulemma kirjan tärkein. Ja kirjan viimeinen lause on myös erityisen tärkeä. Ja loppu oli tässä kuvitteellisessa romanttisessa tarinassa alkuolettamukseni mukaan helppo. Mutta kun sitä alkoi miettiä vähän tarkemmin, niin siihenhän mahdollistui vaikka kuinka monta erilaista loppukuviota. On hieman hankaluuksia päättää, minkä niistä otan, siis onko mukana yllätysmomentti vai meneekö kokonaisuus odotusten mukaan. Näistä viikon raportista huomaat, en ole ihan kotonani tässä lajissa. Tässä kirjoittamisen maailmassa niitä tilanteita on joka päivä, monta kertaa päivässä. Kun tutkijat ohjeistavat, että aktivoikaa ihmiset aivojana, niin on kyllä aktivoitu. Mistä todella? No enimmäkseen tämä on ihan kivaa, harmitonta ja ei niin vakavasti otettavaa harrastelua.
Sain ohjeen siitä, että ensimmäinen tuotos on aina harjoittelukappale, mahdollisesti toinen ja kolmaskin ja niin edelleen. Joten ei mitään paineita. Laittaa paperille, mitä saa kasaan ja on tyytyväinen, että sai kasaan. Eli ei tässä mitään huipputuotosta ollut tekemässä, eikä tarvitsekaan, vaan on tarkoitus vain voittaa itsensä, yltää sellaiseen lopputulokseen, joka kutkuttaa omaa mieltä. Ja se lopputulos on kirjaluonnos minun kohdallani. Niin että annahan tarinan elää ja oma tarinasi tulla ulos. Raamustellaan.